yhteiskunnan tukipilari Milan Jaff. Tämä liberaalin ideologian lopputuote tuli aluksi tutuksi myymälävarkaana. Viime viikolla hän oli syytettynä oikeudessa lapsen törkeästä hyväksikäytöstä ja raiskauksista. Mikä ötökkä? Nousu rikollismaailman eliittiin on ollut siis huikea tuhkimotarina. Milan tuli tunnetuksi, kun hän näpisti untuvatakin Stockmannilta. Einstein kuvasi teon videolle ja laittoi sen YouTubeen. Hän ei varmaan tänä päivänäkään ymmärrä, miten narahti kytille. Näpistetty Moncler untsikka saatiin takaisin, mutta se ei ollut enää myyntikuntoinen. Se haisi hielle ja halvalle partavedelle. Miten Milan se rotsi meni tollaseen kuosiin? Äijä näyttää aika hiireltä. Pidit sä sitä toppista kolitsin alla vai oliko se teidän katujengin yhteiskäytössä? Rikosten ohella Milan tekee myös posketonta sketsihuumoria. Hän on nimittäin ladannut nettiin hauskoja videoita, joita hän kutsuu sarkastisesti räppibiiseiksi. Mä katoin muuten äijän Helsinki City-videon, missä äijä räbäyttää. Helsinki City, mä omistan tän kaiken. Meneekö äijällä vähän paikat sekaisin? Ethän sä edes asu stadissa. Sä asut Fattaluukussa Vantaalla, siis silloin kun et oo lusimassa. Vantaa on kato vanha Helsingin maalaiskunta. Se on eri mesta kuin stadi. Mä tiedän nämä jutut. Mä oon syntynyt Vantaalla. Verottajan mukaan Milan on asustellut 6 vuotta Suomessa ja tienannut koko aikana huikeat 389 €. Et sä kyllä Milan näillä maasseilla ota haltuun mitään stadia. Et tee sitä Helsingin vankilaa. Äijä sai just 10 tuomion. Kohta taitaa tulla lisää. Noi pakkomunahommelit on kyllä sen kaltaista haureutta, että sä joudut lisko-osastolle. No mut hei!